Terve vaan, on Visuri Joni Verenkoira -yhtyeestä. Me ollaan kokoonnuttu bändillä tänne meidän tunnettuun luolaamme. Täällä ollaan promokuvia otettu ja tässä kanssani istuu loput kööristä. Voitaisiin tässä vähän käydä läpi, että mitä tuleman pitää. Eli meiltä on tulossa EP. EP kulkee nimellä Syklit. EP tarinaa tässä ruvetaan kohta vähän avaamaan, että mistä kaikki on lähtenyt liikkeelle, mutta otetaan semmoinen ihan nopea esittelykierros tähän. Mä voin vaikka aloittaa tästä, eli kuten jo sanottu, olen Visurin Joni, soitan yhtyeessä bassoa ja laulelen taustalle ääniä, säveltelen kappaleita ja vähän semmoinen joka paikan höylä, mutta basson varressa vietän aikaa lavalla sekä studiotiloissa. Pistetäänkö sille puolelle pöytään, niin saadaan kamera vaihto tähän. Professional. Ja tosiaan Yrjölä Juho, pääasiassa rumpuja soittelen ja tuotantohommia ja tekninen vastaava aika pitkälti tässä bändissä. Että kaikki missä ääni kulkee ja nauha liikkuu, niin tulee mun läpi kuitenkin siinä. Hei, olen Sami Sarlin ja soitan rytmikitaraa ja jonkun verran myöskin sanoitan. Jes, ja mä oon Leppikankaan Atte, vingutan kitaraa, laulan taustalauluja, nikkaroin sooloja sinne. Joua Kuki, huutolaulaja ja mitä vittua mä sanon? Kyllä sä oot biisejä kirjoittanut. Kyllä. Joo, ensimmäiseltä levyltä Pohjola-nimiseltä voitte käydä tarkistamassa. Sieltä löytyy myös Joan säveltämiä kappaleita. Ja itse asiassa tässä tulevalla EP:lläkin, tai no siis nämä biisit on julkaistu jo aikaisemmin sinkkuina, mutta nyt päätettiin, että koostetaan niistä semmonen kiva kokonaisuus. Ja sielläkin löytyy Joan kynästä niin sanotusti materiaalit, esimerkiksi Yöttömän yön kertosa on Joan kirjoittama. Säkeistöt. Joo. Enemmän Pohjola-levylläkin on säkeistöt pääasiassa ollut. Joo. Voitaisiin lähteä tuosta EP:stä, nopeasti avata vähän, että mikä konsepti kyseessä. Eli me oltiin siis tehty tämä Yötön yö-kappale, julkaistiin ihan vaan sinkkuna se. Ja kappale siis kertoo tällaisesta juhannustaijasta ja tajuttiin sitten jossain kohtaa siinä, että tästähän saisi semmoisen aika hienon kokonaisuuden itse asiassa kasattua, että lähdetään tekemään nyt sitten tavallaan vuoden aikojen sykliä sitten sinkkujen muodossa kappale kerrallaan ja pistetään sitten niinku EP-muodossa sitten pakettiin. Siis tämähän on todella tuore konsepti ja me melkein keksittiin tämä, mutta Kyllä. biisit oli hyviä, niin Aikamme edellä. oikein soveltuva konsepti. Ei ole ikinä ennen tehty. Joo, tosiaan voitaisiin vaikka ensin syventyä vähän tähän Yöttömään yöhön, Yötön yö-kappaleeseen. Elikkä tosiaan tämän Syklit-saagan ensimmäinen kappaleen on säveltänyt Kukin Joa ja allekirjoittanut tässä, niin kuin tuossa käytiin läpi, niin Joan kynästä on säkeistöt ja oikeastaan kaikki muu paitsi kertosää. Että tämä kertosää oli sellainen, että se oli meikäläisellä jossakin pöytälaatikoissa ja sitten päätettiin lyntätä sitten yhteen. Ja mun tuli yksi Verenkoiran hienoimpia biisejä. Sarlin ja Sami on sitten tehnyt tekstin tähän kappaleeseen. Haluatko sä siitä jotain nopeasti? No joo, mä en oikeastaan edes hirveästi muista, että mistä tämä juhannustaika-idea lähti, mutta biisihän on siihen mitä mainio. Ja tässä on siis taustalla tämmöinen juttu, että jostain niinku mielenkätköstä lähti niinku tämmöinen virvatuli juttu rakentumaan, että meillä on mieshenkilö, joka lähtee etsimään kenties jotain kadonnutta kesän aarretta jostain järven ulapalta ja sitten sille tielle jää. Ja tämä kertosähän nivoo aika hyvin yhteen näitä juttuja, että siellä on tämä Yötön yö juovutta. Niin siinä on vähän tämmöinen
sanaleikki juttu tähän suomalaiseen perinnejuhannukseen. Kyllä, ja mainittakoon vielä, jos ei sitä ole vielä välittynyt tässä kappaleiden myötä, niin Verenkoirahan teksteissään käsittelee aika lailla tällaisia pakanallisia ja esikristillisiä teemoja. Ja saatetaan kyllä tuoda ehkä vähän arkisia asioita esille, mutta ne tuodaan tällaisten pakanallisten filttereiden läpi sitten. Sellainen. Tää musanörteille tavaraa. Tää kappale harmonisesti pyörii vähän siellä jossakin molli miksolyydisen maailmassa, että lainataan molli ja duurin puolelta ees sun taas susointuja, että tätä vähän ehkä silleen harmonisesti vaikeampi alkaa niinku analysoimaan, mutta aika lailla se on semmoinen niinku blues-soundi, mikä näistä niinku enemmän ja vähemmän tulee esille, että vaikka soinut on aika poppeja, niin Verenkoira-soundihan muodostuu siitä, että laitetaan sinne vähän sitä blue notea ja tällaista, mikä tulee melodioissa. Ja kappaleessa lopussa tulee modulaatio, ja tämä kappalehan siis loppuu, ootapas, nousikohan tämä kvartilla ylöspäin sitten. Tämä on kumminkin sävelletty sillä tavalla, että ollaan ikään kuin lähtökohtaisesti A jotakin sävellajissa ja loppuu A vitossointuun, josta sitten päästään eteenpäin. Onko herrolla muuta tästä kappaleesta sanottavana? No, mä voin siihen tuohon harmoniaan sanoa, että no, musanortit tykkää varmaan tästä näin, mutta ehkä se voisi kiteyttää silleen, että tykitetään A-penaa. A-penaa, se on avainsana. Hyvä ystävämme pentatoninen asteikko. Se toteutuu näissä biiseissä vahvasti. Kyllä, juuri näin. Seuraava kappale, joka julkaistiin tuossa syksyllä. Vuosi sitten, 1,5 vuotta sitten. Onko se 1,5 vuotta vai onko se 2,5 vuotta? Hetkinen, otapa. Ei, viime syksynä ei ole ainakaan julkaistu sitä. 24 vuotta syksyllä. Joo, siis 24 vuotta syksyllä, eli 1,5 vuotta. Kyllä. Pitääkö käydä lunttaamassa Spotify? Niin, äkkiä. On se pakossakin 24. Tässä tosiaan... Soiden kanssa tulee kuuntelussa. Käykää katsoa, niin saadaan kuuntelemaan. Niin tuli sellainen ajatus, ei ollut oma idea, tuli omalta mestarikurssipitäjältä, niin jätetään nimidroppailut nyt välistä, mutta tällainen niin kuin ajatus hänellä oli, että vuodessa on 12 kuukautta, kitarassa on 12 nauhaa. Että hän niin kuin käy joka kuukaudessa yhden sävellajin ikään kuin asteikot läpi, saa sitä niin kuin otelautatuntemusta harjoiteltua, niin mä sitten rupesin miettimään, että toi on hirveän hauska idea, että 12 kuukautta 12 nauhaa. Elikkä siis tavallaan tässä Verenkoira-kontekstissa, kun me mietitään tätä syklisyyttä EP:n muodossa, niin rakentuu siis siten, että kun se vuosi 12 kuukautta jaetaan 4, eli me saadaan sinne tavallaan se juhannus, eli keskikesä, sitten keskitalven juhlat ja sitten sinne väliin loput kvartaalit, niin siitä saadaan musiikillisilla termeillä tämmöinen mollitersien pino. Me lähdettiin sitten tekemään tätä Vilja Uhrin aika-kappaletta, ja kun oltiin aikaisemmin Yöttömän yön kanssa tässä A-jotakin sävellajissa, niin päätettiin sitten, että otetaan tästä ideasta kiinni, ja tämä seuraava kappale tosiaan kulkee sitten C-molli-sävellajissa aluksi. Se lähtee semmoisella dronella liikkeelle, että se lähtee A:sta silleen vähän niin kuin portaattomasti nousemaan semmoinen hassu ääni siellä, ja se sitten tasoittuu sinne C-hen, josta varsinainen kappale lähtee sitten liikkeelle, ja tässä kappaleessa tapahtuu modulaatiota biisin sisällä aika paljon.
Periaatteessa se on pienoiskuva EP:n sävellajikikkailusta myös. Eli tässä käydään tavallaan, meillä on siellä niinku sointukierto, joka tavallaan toistuu sellaisenaan eri sävellajeissa, eli me lähdetään sieltä C-mollista säkeistössä ja ollaan myös S-mollissa. Kunnes me hypätään sitten kertosäkeistöön, jossa ollaan Fis-mollissa ja A-mollissa, ja näin ollen me käydään läpi sitten tämä tavallaan ikään kuin 12 kuukauden syklisyys siinä itse kappaleen sisällä. Ottaako Ja hirveän raskas soittaa, kun sillä on näitä tremolo-juttuja ihan hirveästi. Kuuestossa osaa semmoista kihinää vaan koko biisi. Se on livenä varsinkin tosi raskas niin biisi. Se on aika Siis lailla biisinähän se toimii, kun se on tämmönen hyvin syysmäinen kappale. Kyllä. Jotenkin on syksyn kuuluu tämmönen niinku, mä en tiedä, jotenkin tremolo-pikkaus kuuluu syksyyn. En mä tiedä, mä osaa selittää, mutta se kuulostaa todella. Vivahteet vähän semmoista black metalista ja semmoista No ehkä melankolia ja synkistelyä. ehkä vähän joo. Siinähän sanotukset pohjautuu hyvin pitkälti kekriin, että niitä porukalla tajettiin jonkun verran leipua sitten, mutta Mutta pitkälti kuitenkin sitten sulta joo. tuli se, että Joo, ja tässä tosiaan ajatuksena siis se, että kun me mietitään tällaisia suomalaisia esikristillisiä juhlia, mitä täällä on ollut, niin nehän perustuu nimenomaan näihin ikään kuin vuoden ajan sykleihin. Eli meillä on tämä tavallaan talven napa siellä, juhannus, ja sitten syksyllä kekrin ajan juhlat, jolloin sato korjataan, ja sitten keväällä sitten, halutaanko me nyt ajatella sitä sitten pääsiäisenä tai jonkinlaisena ukon vakkoina. Mutta nopeasti ehkä vielä tästä kokonaisuudesta, eli tässä niinku ajatuksena tosiaan se, että jokaisen kappaleen kohdalla kokeillaan niinku musiikillisesti ilmaista sitä tai kuvailla sitä vuoden ajan ikään kuin maisemaa, miltä se tuntuu, miltä se näyttää. Et vaikka me tehdään niinku tällaista raskasta musaa, niin me voidaan kumminkin vaikuttaa siihen, että saadaanko me kappaleesta ehkä syksyisen oloinen. Ja ehkä semmoinen tietynlainen melankolisuus alkaa siinä laskeutumaan, niin se on otettu huomioon tässä kappaleen sävellysprosessissa sitten. Kyllä tämä melankolinen tunnelma toteutuu siellä livenäkin sitten, kun yritetään niitä tremoloita sahata. Sahata se on hyvin surullista katsottavaa sitten. Siinä vaiheessa rupeaa liike hidastumaan muuten kropaassa, kun yrittää keskittyä vaan siihen. Plektra kuuluu pois ja kuuluu semmoista ihmeellistä kieltä vasten kihinää. Pelkkää big slidea, eka 1,5 minuuttia koko biisistä. Ja siis joo, ja tässähän tosiaan meillä on varmaankin tähän mennessä ainut fiittaaja. Ei kun itse asiassa on ollut kerran aikaisemmin yksi fiittaaja, mutta Reposen Taneli. Kyllä. Kiitokset Kyllä. Tanelille. Lausu siinä vähän runoa siinä biisin alussa. Huikealla miehekkäällä äänellään. Kyllä. Oikein. Joo, me tosiaan mietittiin, Tähän voitaisiin ottaa sitä ASMR. mietittiin siinä, että mistä me saadaan hyvä vakuuttava miesääni sinne lausumaan runon pätkää aluksi. Onneksi Joku meistä ei ole siihen. Sami oli aika lähellä, mutta kyllä se Repo. kumminkin voidaan todeta, että tässä on pöytä täynnä mikkihiiriä, että eihän sitä mitään ole tuolla. Vitsit vitsinä. Ja yritäpä sitten keikalla niinku matkia sitä, että Juuri- kuulostat joltakin. Juuri näin. Onko tästä kappaleesta herroilla mitään enää kerrottavana? Mitenkäs nämä oliko meillä tämän biisin kohdalla sitten, kun tämä tavallaan sävellettiin, niin siinä kohtaa ruvettiin miettimään sitä EP-konseptia ihan kokonaisuutena. Mitenkäs se meni? Se kyllä se mulla tuli aika aluksi. Joo, taisi olla, että ennen kuin tätä ruvettiin tekemään, niin oli kuitenkin se Joo, ajatus. että jonkinlainen halutaan tehdä ajatus, tämmönen. joo. Vähän oli ajatusta, mutta tää biisi oli enemmän se semmonen, mistä me niinku hoksattiin, että tää nyt oikeesti tehdään. Jep. Ja sitten tässä niinku rupesi tulemaan niitä kaikkia kikkoja siitä niinku biisien vaihoksissa, vaikka että se on aika sellainen saumaton se ajatus siinä, että se niinku loppuu siihen tiettyyn säveleen ja sitten seuraava biisi alkaa vähän niinku siitä. Ja sitten se menee eteenpäin. Olikohan tässä vaiheessa, että pitiköhän sävellajeja pyöritellä jo ympäriinsä? Että ruvettiin vähän suunnittelemaan siltäkin kantilta. Ja Joo. Joo. Seuraava kappale, mihin
kohta tullaan, niin esimerkiksi oli sellainen, että kappale oli sävelletty F-molliin ja se sitten ihan tätä konseptia ajatellen ja tätä musa-nörttikikkailua varten, niin muutettiin sitten S-molliksi sitten. Mutta kyllä se ajatus oli kyllä itsellä sitten, että jos niinku lähdetään tekemään tällaista, että ikään kuin sinkkuina ensin pihalle ja tässä nyt viimeisin sinkku, Ilovalkeat, niin sekin on tullut tuossa kohta jo vuosi sitten, että me ollaan nyt tässä tavallaan tyystetty uutta maskua ja nyt ollaan saatu itsemme tähän pöydän äärelle ja tässä on ollut niinku ajatuksena se, että nyt tavallaan luodaan tai pistetään tavallaan pakettinippuun ja tavallaan päästään uuden äärelle, mutta siitä kohta lisää. Tästä kappaleesta ei varmaan ole mitään lisää. Onko Samilla jotain tekstin puolesta? Haluatko vielä avata jotain? No, ei. Sieltä lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja selkeä homma. En mä tiedä, se oli hauska biisi sanottaa, kun sillähän tulee näitä kaikkia siellä on hirveästi niinku kertsissä näitä täytesanoja, että on niinku rattaan pyörä ja ynnä muuta kaikkea kivaa. Ja sitten jostakin joku keksi se viljauhria. Tämä voisi olla ihan hyvä hauska nimi siihen. Kyllä. Näin. Joo, mennäänkö seuraavan kappaleeseen? Mennään vaan. Mennään. Tosiaan seuraava biisi tulee olemaan. Oli. On. Seuraavaksi käsitellään kappale nimeltä Maailman puu. Maailman puu on siitä on tullut tässä meidän keikolla se joka bändin pakollinen talvibiisi. Joka bändin pakollinen talvibiisi ja meidänkin kohdalla siitä näytti tulevaa sellainen, että ihmiset niinku keikolla haluaa kuulla sen, että se on selkeästi tehnyt vaikutuksen ihmisiin. Ihmiset tykkää synkästä. Kyllä joo, ja mä melkein väitän, että Maailman puu on myös meidän synkin kappale, et me ei ole sitä tavallaan synkempiin sfääreihin mentykään sävellyksellisesti. Vielä. Niin. Joo, siitä kyllä. Ei siitä sen enempää vielä. Tosiaan Maailmanpuu, niin kuin tuossa avattiin äsken, niin harmonisesti kuljetaan sitten siellä niin kuin S-harmonisen mollin maailmassa. Edellinen kappale loppuu tähän. Olikohan jotain S-vitossointua, jotain tällaista. Ikään kuin, että ne kappaleet, kun laitetaan niin kuin pötköön, niin se jatkuisi jossakin määrin saumattomasti. Niin. Tämä lähtee tosiaan siitä S-mollista. Siinä niin kuin pyöritään ja mä jotenkin tykkään tosi paljon soittaa tätä biisiä, että siellä on aika tämmöisiä tyypillisiä black metal-kikkoja, että tavallaan mollisointua ja pienissä tersseissä sitten ylöspäin, että saadaan vähän semmoista true cult soundia sinne. Sellaista siellä seassa. Ja kappaleissa on myös tällainen, mä tykkään kutsua sitä avantokohdaksi, mä itse visualisoin sitä Aten kitarasooloon vievää kohtaa avantokohdaksi, että mä ajattelen, että kun tiukka pakkasyö ja menee avantoon ja katsoo tähtitaivasta, niin tää soi siinä niinku taustalla sitten. Ja nopea ennen kuin annan Atelle suuvuoron kitarasoolosta, niin sinne on soitettu kanteletta. Semmonen kantele tavallaan pohja. On. Hyvä. Kokkailtu tässä on Jonin kanssa kahdestaan näitä. Sitten ollaan tehty lopullisen muotoisen noita, mutta se on kyllä onnistunut siis mun mielestä ehkä parhaiten näistä niinku osista näissä missään biisissä. Et se on kyllä tosi hieno. Ehkä tuossa niinku viimeisimmässä biisissä on kyllä semmoisia juttuja sitten vielä. Mutta. Kappale on todella massiivisen kuuloinen monelta osin, varsinkin soolon ja outron osalta. On siellä muutakin massiivista. On. Kertosäkeet on tosi isoja. Kyllä. Siellähän kokkailtiin niitä kuoroja. Joo, eli tässä kitarasoolon jälkeen tapahtuu modulaatio. Niitä me nyt viljellään tässä EPn aikana aika paljon. Niin ja sitten
kerrotaan kaikki myöskin tässä kameralla, niin ei tarvitse edes käydä kuuntelemassa. Juuri näin. Niin. Siellä on kuoroja ja kanteletta. Ja No käykää nyt kumminkin sitten. Please, käykää. Voitte kuvitella, että Laita- millainen biisi se on. Laitan Juho tähän vähän. No, ei, älä nyt spoilata sen videolla, menkää kuuntele. Niin, joo ei. Meidänkin pitää laskut maksaa jollain. Niin. Joo. Ei ainakaan rojalteilla. Verenkoiran miljoonat tulee sieltä Spotifylta. Kyllä. Toivottavasti käytte töissä vielä. Tosiaan kitarasolon jälkeen tullaan viimeiseen kertosäkeistöön, joka hyppääsi tästä S-mollista tai S-harmonisesta mollista C-harmoniseen molliin, ja tähän kohtaan ollaan sitten äänitetty kuoroa. Taisi olla ensimmäinen biisi Verenkoiralla, mihin on otettu kuoroa. Muistatteko, että olisi aikaisemmin ollut käytössä? Vetopäivä. Mullikuoro. Lasketaanko Joo, mullikuoro? Sitä ei lasketa. Semmoista mullikuoroa on otettu kyllä, ja semmoista niinku taustahuutoa porukalla, mutta ei semmoista niinku oikeasti niinku arrattua Joo. kuoroa, niin ei ole. Joo, ja niin, halusit sä kitarasoolosta jotain, onko sulla jotain sanottava, mitä sä oot ajatellut, kun sä oot sitä tehnyt vaikkapa? No minusta toi sun avantomielikuva on ollut aika hyvä tuohon. Itse olen niitä kylmiä, jotain talvisia tuulen virettä kuvitellut siinä, ajatellut siinä, haettu niitä soundeja tietenkin. Myöskin se, mikä sullekin silloin kaiveltiin niitä soundeja tyyliin siihen sun kitaraan siihen ja sitten siihen kitarasooloonkin koitin sitten saada sitä tunnelmaa mukaan. Loppuun nyt tietenkin täytyy pikkusen fleximpää kamaa tykittää sinne, mutta Pitää aina vähän. Niin pitää aina vähän jotenkin näyttää. Elikkä maailmanpuusta oli puhe, ja tää on näistä Syklin kokonaisuuden kappaleista ensimmäinen, johon mä oon ollut tekemässä tekstiä, ja tää on tosi melankolisen kuulonen kappale. Tässä ehkä vähän silleen niinku flirttaillaan talvella ja tämmöisellä niinku kylmyydellä ja Pohjolan niinku ankaruudella, ja kyllä te tiedätte. Ja sit tässä on semmoinen ajatus ollut, että kappale Mikä sulla tippui sinne? kappale käsittelee maailmanpuuta. Maailmanpuu on tällaisessa voisi sanoa, että niinku eurooppalaisessa pakanallisessa perinteessä tällainen niinku konsepti, joka toistuu sekä meillä täällä niinku ikään kuin Itämeren suomalaisissa viisausperinteissä, mutta myös tuossa niinku rapakon takana Ruotsissa ja muissa skandinaavisissa maissa ja muualla päin Euroopassa, eli tämmöinen pyhä tammi, joka sitten kannattelee tätä meidän todellisuuttamme, ja haluttiin ottaa tähän sitten tällainen niinku myyttinen kulma tähän näin, että minä en mistään tontuista ja joulupukeista haluan tähän nyt kohta alkaa tekemään, että ei tule semmoista, että talvipiisi joulun aikoihin, että no niin, sehän olisikin nerokasta tehdä joulupukista laulu. Ajateltiin, Ehkä seuraavaksi tehdään joululaulu. Ehkä seuraavaksi joskus. Jos ei muut biisit myy, niin sitten Juuri näin. sell out. Kyllä. Tosiaan lähdin sitten tästä kulmasta sitten miettimään tätä kappaletta, että saadaan niinku pidettyä semmoinen tietynlainen autenttisuus ehkä tässä. Ehkä voisin sen verran tässä mainita, että kappaleen lyrikoiden kirjoittamisessa suurena vaikuttajana on itselleni toiminut tällainen kirja kuin Pyhä Eurooppa. Sen on Aki Sederberg kirjoittanut, ja se on hieno kirja, siellä on väkevää tavaraa, ja sieltä on tietoa imeskelty. Mut joo, maailmanpuu kuulostaisi vähän siltä, että tää on kans monesta kulmasta käyty läpi, että siinä nyt on seuraavan biisin paikka varmaan sitten. Joo. Kyllä. Ja seuraavana ja viimeisimpänä biisinähän meillä tuli toi Ilovalkeat. Toukokuussa, kun se tuli siinä kevään tienoilla kuitenkin. Aika lailla. Huhti-toukokuu. Ja omasta mielestäni siis paras biisi, mitä me on julkaistu kuitenkin. Aika Kyllä mä ehkä, Hyvin pitkälti joo.
Suosikki. Oma suosikkibiisi. Kyllä vain. Livenä kuin sitten ihan levyllä. Kantsii kuunnella nopea. Kyllä vain. Tosiaan tämä kappale nytten, jos nopea avaan tätä harmonisen kikkailukonseptia, niin on siellä niinku ehkä Fizz-miksolyydisessä ympäristössä. Pyöritään aika tämmöinen rokettiralli kyseessä siis, ja maailmanpuu loppuu tämmöiseen Fizz sointuun. Oiskohan se ollut joku sussa sitten. Joka... Ja tosta vielä siis, sanoin tuosta rokettirallista, että aika paljon itse asiassa semmoisia punkkivivahteita löytyy myöskin tuosta biisistä. Kyllä, että kun maailmanpuussa oltiin aika synkissä vesissä ja siinä aika semmoista black metal soundia, niin totta kai black metallilla voi myös saada vähän tällaista niinku keväisempää soundia. Me jotenkin ajateltiin, että halutaan semmoista toivoa, että ei tarvi aina olla niin ankeena. Niin, ja semmoista niinku raikkautta. Raikkautta, joo, ja tässä on just semmonen niinku rokettirolli henkinen meininki koko ajan päälle, joka itse asiassa aika mukavasti sulautuu sitten lopuksi sinne tavallaan yöttömään yöhön sitten. Tosiaan kappale on syntynyt, itse asiassa tämän kappaleen kohdalla meillähän oli varmaan joku 3 eri versiota. Meillä oli tosi paljon. Näitä pumputeltiin ja sitten aina tuntui, että no ei se ihan vieläkään istu oikein tohon. Vähän alkoi ehkä eri tyylisiä, vähän niin kuin sillä toivo loppuu pikkuinen, että ei me saa koskaan tätä tehtyä. Koska ei löysi sitä, joka oikeasti niinku räjäyttää pankin. Niin. Ja sitten en muista, että miten se sitten syntyi. Joku riffi. Tässä oli ihan hauska tarina taustalla. Kerronko? Voihan se avata. Tosiaan tässä kappaleessa on tällainen ikään kuin prekertsi, joka sitten aika nätisti vie sinne kertosäkeistöön. On tämmönen kitarariffi, mikä menee silleen niinku ja tää musta tuntuu, että oli aika merkittävä tekijä sen suhteen, että mihin tää kappale lähti viemään ja tosiaan Juhon kanssa painittiin, kun tehtiin tätä biisiä, niin mä... Fyysisesti. Fyysisesti. Tuohon aikaan Kumpi voitti? En muista. Mikki alas, niin kun sattuu. Tuohon aikaan meikäläinen mussutteli aika paljon tämmöstä Kinder Riegel suklaata. Lidlistä löytyi siihen aikaan. Aina sillä oli sitä suklaata, kun mentiin studiolle tekemään. Joo, ja mä Juholle sit sanoin, että mäpä käyn tuolta hakemassa vähän suklaata. Mä tuun kohta takaisin ja istuin sit siihen pöydän äärelle ja luin sitä pakettia, että Kinder Riegel. Ja sit se niinku... molemmat kattoo vähän aikaa toista hetkinen. Tässä on jotain, niinku, tässä on jotain tosi siistiä, tosi outoa samaan aikaan. Tässä se nyt paljastettiin, että ei me mitään neroja olla, että me ollaan vaan vähän pöllöjä. Sä vaan tykkäät suklaasta. Niin, ja siitä tuli sitten ehkä omasta mielestä väärinkin meidän paras biisi. Kyllä, että tällainen luovien asioiden kanssa kun työskennellään, niin se saattaa välillä inspiraatio tulla mistä, tai mitä ihmeellisimmistä paikoista, ja nyt se tuli täältä näin. Ihan nopea ennen kuin mennään tekstiin tai muihin, niin veän nippuun tämän harmonisen kikkailun, niin kun tämä yötön yö alkoi siitä A jostakin, niin tässä sitten lopussa tulee tämmönen niinku unisriffi. Loppuu sinne A:lle sitten ja siitä ikään kuin saumattomasti tämä sykli pyörii sitten tälleen niin kuin harmonisesti. Ja tässä täyttyy nyt sitten se tavallaan 12 kuukauden 12 nauhan konsepti, eli me jos ajatellaan vuoden kiertoa, niin siellä on niinku kello 12, 3, 6 ja 9 nyt ne kiintopisteet, ja kun tämä 12 nuotin järjestelmä nyt jaetaan 4 osaan, niin se nyt täyttyy tässä meidän sävellys kokonaisuudessa. Sellainen vähän ehkä tämmöistä omaa jonkinlaista, en mä tiedä, pöllöjuttu, mutta tavallaan ihan hauska. Tavallaan ihan joo, kyllä. Ei, mutta kuitenkin lähtöpisteenä ei ollut se, että tehdään tavallaan tälleen tämän pohjalta niinku musaa. Joo, se on nimenomaan niinku vuoden aikojen pohjalta. Ja sieltä sitä syklisuutta ja luonnonkiertoa. Kyllä. Joo, ja on hauska lisä. Mä en nyt tietysti osaa sanoa, mutta en mä
Joni varmaan osaa vastata paremmin, mutta ei varmaan lähdetty hakemaan niinku tietyllä tavalla tai niinku tarkoituksella syksyn, talven, kevään, kesän kuuloisia biisejä, vaan on jotenkin niinku ainakin itselle muovautunut sellaiseksi. Niitä on nyt tietenkin jauhannut ja jne, että ei tarkoituksella tavallaan lähdetty tekemään syksy, talvi, kevät, kesäbiisejä. No, Tämä voidaan leikata sitten pois. Kyllähän meillä on aika vahvasti sitä. Kyllä, no voin ehkä omasta puolestani sanoa, että mä itse asiassa kyllä aika paljon mietiskelin sitä. Mä en meditoinut asiaa, mutta, enkä rukoillut, mutta tässä oli itsellä ehkä vähän semmoinen niin kuin ajatuksena, että kun meillä on tämmöinen erikoinen konsepti, että voitaisiin jotenkin ikään kuin sillä musiikilla maalata sitä kuvaa, että jos teksti otettaisiin pois niin, ja kappaleen nimestä kävisi ilmi, että tässä käsitellään vuoden aikaan liittyvää ilmiötä, niin se voisi jotenkin sieltä pelkästään niin kuin äänistä tulla esille, mutta mä tiedän, mun mielestä kokonaisuus on kyllä tosi kiva ja tässähän teksti tuli silleen, minä, Juho ja Sami kolmestaan kirjoiteltiin teksti tähän näin. Joo, ja itse asiassa taisi olla sille, että täysin niinku etänä vielä. Joo. Jokainen oli niinku kotona jossakin Discordissa tai jossakin kirjoiteltiin. Muistaakseni. Jotenkin näin se taas mennä. Aika pitkälti. Aika villiä. Joo, The magic of internet. kyllä. Future is now old man. Kyllä. Mutta tällainen kokonaisuus saatiin aikaiseksi ja tosiaan kappaleet on julkaistu. Niinku, käykää kuuntele. Yötön yö, se nyt on vanhin näistä, että tosiaan kun se oltiin julkaistu ja oli pitkään ollut pihalla, niin se lähti, olisiko ollut yli vuosi siitä, niin tämä ajatus vasta niinku hyrräämään, että hei, itse asiassa tehdäänpä tämmöinen kokonaisuus. Ja tämä tuli tälleen jälkijunassa tehtyä, mutta en mä tiedä, tuli tehtyä. Ja tavallaan se, miksi me nyt tällainen EP näissä tehdään, niin on ehkä sitten kumminkin ajatus siinä, että saadaan ikään kuin nivottua nämä yhteen, että varsinaisesti tuskin kuuntelijaluvut hyppää taivaasiin nyt tämän niin kuin EP-julkaisun myötä, kun kappaleet on jo julkaistu. Mutta haluttiin tehdä teille kuuntelijoille tällainen pieni paketti ja tämmöinen infovideo, että käydään vähän läpi sitä prosessia, että minkälainen se on ollut tehdä. Ja kansista ei ole vielä mainittu sanaakaan. Totta. Suuri osa kansistahan on tuon Tuomikosken Henri Käsialaa, meidän hyvä ystävä. Henkka siellä on painanut pitkää päivää meidän kansien eteen. Ja yksi kansi on sitten tilattu muualta. Vilja Uhriajan kansi. Kyllä. Ja myöskin tämän niinku tulevan syklit EPn kansi on Henkalta. Ja siinä on sitten ihan todella paljon niinku yksityiskohtaa ja detailia ja, niinku, ja semmoista symboliikkaa löytyy kyllä tosi paljon. Että se voidaan pistää vaikka jonnekin tänne. Kyllä, voidaan. näköiselle se kansi. No niin, Joan päälle. Voidaan laittaa myös muidenkin kappaleiden kannet tonne videon päälle sitten. Ja Joo, kyllä. Mainittakoon vielä sen verran, että Tuomikosken Henri hän on tehnyt myös tämän Pohjola-levyn kannen ja kaikkien sen levyn sinkkujen kannet. Jep, ja myöskin meidän logoon ja yleisen niin graafisen ilmeen vastaa aika paljon. Kyllä. Luottomies tässä asiassa ollut. Kyllä. Suosittelemme lämpimästi. Joo, yhtä paljon on bändin jäsen kuin mekin aika lailla. Kyllä, juuri näin. Tosiaan, 6. koira. tämä nyt kuulostaisi vähän siltä, että kokonaisuus on ikään kuin taputeltu. Meillä on tässä nyt sellainen ilmoitusluontoinen asia ehkä tähän loppuun vielä, jos olet jaksanut kuunnella tänne asti. Niin olemme alkaneet työstämään tässä toista levyä. Tämän kakkoslevyn tiimoilta teemme tämmöisen tietynlaisen uudelleen brändäyksen, että musiikillisesti otetaan askelta eteenpäin. Asioita on mietitty enemmän. Sitä kun itse olen säveltäjän puikoissa, niin näitä kappaleita on pyöritelty ees sun taas, että rullattu muotoilu jos toiseenkin, että tässä on. Ja siis vuosia ajan. Joo, siis lähtenyt. Se yksikin niistä biiseistä, mitä ollaan pyöritelty, niin eikö se alun perin ole sävelletty
Pohjola-levyn jälkeen aika lailla siinä. Tai about samaan aikaan Pohjola. Niin, niin se taisi olla. Ja se on edelleenkin aika sille hyvin säilyneenä. Kyllä. Se, kun on löytyy ne niinku raamit. Näitä on tehty. Kyllä, että tässä nyt kesän aikana ruvetaan jossain kohtaa työstämään ja siitä en osaa luvata vielä milloin paketti tulee pihalle, mutta me tiedotamme siitä sitten kyllä, että jos olette kanavilla, niin kyllä kuulette. Ja kannattaa odottaa, että tässä ehkä sen verran voisi spoilata ehkä soundillisesti, että lähdetään tavallaan ehkä tämmöisille, miten se sanoisi, ehkä rokimmille vesille. Vähän enemmän Sieltä tulee aika hienosti. Rööki. Räkääne ja just enemmän semmoista rockia ja myöskin löytyy sitä punkkia ja vielä myöskin niinku itse asiassa se black metallipiirre, se ei ehkä tule ihan niin vahvasti kuitenkaan sieltä soundillisesti. Lauluissa totta kai on paljon. Kyllä siellä sitä elementtiä on. On löytyy kyllä. Mutta joo. sävellyksellisesti ei ehkä niin bläkyä Kyllä. kuitenkaan. Kyllä. Ja tässä nytten, kun itse teemme asioita toistaiseksi, jos olet levyyhtiön pamppu, niin saa laittaa viestiä, että me olemme Olemme vapaana. Kyllä. Innokkaita nuoria miehiä. Ottakaa meidät. Maailman 30-sin bändi, miten se Atte? Unk TV. Mutta ei siinä varmaan ollaan valmiita tämän asian kanssa, niin kiitos herroille. Kiitos. Saatiin tämä pihalle ja kiitos myös teille, kun olette ollut kahtomassa videota ja kaikille teille, jotka olette tukenut tätä meidän matkaa tässä, olette käynyt keikolla ja kuunnellut musaa ja ostanut levyä ja paitaa, niin iso kiitos teille kaikille. Ja Kyllä. Ja käykää jatkossakin keikoilla. Saa tulla ja kuunnelkaa myöskin syklit, kun julkaistaan. Jatkakaa samaan malliin. Kyllä. Ei siinä. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Like and subscribe. Tilaa kanava.